Tervetuloa Infrabull infrapunalämmittimiin, kodikkaan lämmön ja tyylikkään muotoilun asiantuntijoihin. Kun kyse on kodistasi, laatu ei ole hintakysymys vaan luottamuskysymys. Infrapunalämmittimemme valmistetaan Itävallassa ja ne täyttävät korkeimmat eurooppalaiset laatuvaatimukset. Infrapunalämmittimeksi voidaan kutsua mitä tahansa paneelia, joka lämmittää. Erot ovat kuitenkin huomattavia. Voimme todistaa tämän näyttävästi lämpökuvien avulla. Kilpailijatuotteet lämpenevät huonommin, mutta meidän lämpökuvissamme lämpö jakautuu tasaisesti ja kattavasti. Kaukoidän halpatuontituotteisiin verrattuna me tarjoamme ainutlaatuisen yhdistelmän tehokkuutta ja tyylikkyyttä. Tehtävämme on tuoda lämpöä jokaiseen huoneeseen mahdollisimman tehokkaalla, kestävällä ja tyylikkäällä tavalla. Haluamme mullistaa ihmisten tavan ajatella lämmityksestä tarjoamalla innovatiivisia ratkaisuja, jotka ovat sekä ekologisesti että taloudellisesti järkeviä. Kestävä teknologiamme säästää energiaa ja kustannuksia, mikä on harvoin mahdollista halvoilla vaihtoehdoilla. Me Infrabullissa emme ole vain valmistajia vaan myös innovaattoreita ja visionäärejä. Itävallan sydämessä perustetun yrityksen nimi edustaa korkeinta laatua, luotettavuutta ja teknistä huippuosaamista infrapunalämmityksen maailmassa. Jokainen Infrabull-tuote on sitoumus innovointiin ja tehokkuuteen. Älykkäillä lämpötilasäätimillä varustetut lämmittimemme eivät ainoastaan luo lämmintä tunnelmaa, vaan myös ajattelevat energiatasapainoasi. Turvallisuus ja laatu ovat lupauksemme. Infrabullin kanssa takaamme tuotteet, jotka seuraavat sinua vuosien ajan. Infrabull infrapunalämmittimet jokaiseen tarpeeseen, jokaiseen huoneeseen ja joka hetkeen. Tutustu lämmitysteknologian tulevaisuuteen jo tänään.